Kaukana Ukrainassa, Arolla, isä ja poika kävelivät sunnuntaikävelyä. Löysivät pienen kiven. Isä, mikä tuo on, poika kysyi. Poikani, se on Tšernobylin voimala, isä sanoi. Ja silitti poikansa päätä. Käveltiin vähän matkaa eteenpäin. Löytyi vähän isompi kivi. Isä, mikä tuo on, poika kysyi. Poikani, se on Kiovan kaupunki, isä sanoi. Ja silitti poikansa toista päin. YKK. Me lähdettiin keikalle, me ajettiin Leningradiin. Toisin ajattelijoiden klubiin. Ihan snadiin. Ne tarjosi jotakin huumetta, joka vei tunnelmaan säteilevään. Se on tosi studia ainetta. Se on sata viime kevään Tšerno. Tuntuu kuin aine se olisi saattanut päähän nousta. Kuitenkin vedimme pisteet kotiimme siitäkin Bogart-showsta. Ilta se jatkui valuuttabaarissa keskusteluin sekä diskoin. Aamulla huomattiin, että solurakenne.
samaan aikaan Harrisburgissa. Kyllä se on tavaraa otettava, jos kerran ei uskota sanaa. Sen kyllä vannon, että ikinä enää en syö tätä kiiviläistä kanaa. Se täytyy myöntää, että jenkit on kilvassa hävinneet jo kättelyssä. Jenkiltä saa kyllä hampurilaisen, vaan jytinän tarjoaa ryssä Cherno. Se Chernobyl V, se. Niin kutsui toisensa Reykjavikin, nää herrat Reagan ja Gorbachev. He siellä pämppäävät meidän piikkiin, taas pyöri TV:ssä kunnon show. He koko maailman saattaa kiikkiin. Bau hau hau hau, bau hau hau hau. Kiitos teille kaikesta siitä tuosta, mitä olette meitä kohtaan osoittaneet. Rohkenemme toivottaa teille kauniita syyspäiviä, lunta, onnellista joulua, uutta vuotta, pääsiäistä ja niin edelleen. Hyviä arvosanoja opintokirjaan. Ennen kaikkea onnea ja menestystä. Kiitoksia. Kaukana Ukrainassa, Arolla, isä ja poika kävelivät sunnuntaikävelyä, löysivät pienen kiven. Isä, mikä tuo on, poika kysyi. Poikani, se on Tšernobylin voimala, isä sanoi, ja silitti poikansa päätä. Käveltiin vähän matkaa eteenpäin, löytyi vähän isompi kivi. Isä, mikä tuo on, poika kysyi. Poikani, se on Kiovan kaupunki, isä sanoi, ja silitti poikansa toista päin. YKK. Me lähettiin keikalle, me ajettiin Leningradiin.
toisin ajattelijoiden klubiin ihan snadiin. Ne tarjosi jotakin huumetta, joka vei tunnelmaan säteilevään. Se on tosi studiä ainetta, se on sata viime kevään Cherno. Tuntuu kuin aine se olisi saattanut päähän nousta. Kuitenkin vedimme pisteet kotiin me siitäkin Bogart-showsta. Ilta se jatkui valuuttabaarissa keskusteluin sekä diskoin. Aamulla huomattiin.